näkyy tuossa. No niin, tänne tuli joku ilmoitus, pannaanpa siitä eteenpäin. Ää, no niin, aihe on meillä generatiivisen tekoälyn hyödyntäminen PK-yrityksissä, kuten Markus tuossa jo mainitsi. Ja sanon ihan ensin muutaman sanan, kuka tässä puhuu, niin tiedätte vähän taustastani. Eli mä olen toiminut viestinnän, myynnin ja markkinoinnin liiketoiminnan kehittämisen parissa semmoisen reilut 30 vuotta ja pääosin just PK-yrityskentällä ja erityisesti ohjelmistoliiketoiminnassa. Eli softa on rakas alue minulla. Ja erityisesti sitten vielä myynti, markkinointi ja viestintä. Eli tämäkin esitys painottuu sinne aika paljon. Mä sparraan arjessa PK-yrityksiä monella tapaa, esimerkiksi näissä tekoälyasioissa. Ja laskeskelin, että olen auttanut semmoista 160 yritystä tässä muutaman viimeisen vuoden aikana. Näitä kielimalleja olen käyttänyt heti sieltä julkaisusta saakka, eli tuossahan juuri tuli vuosipäivä ChatGPT:lle marraskuun lopussa. Olen tämmöinen teknologian nörtti, niin on ollut luonnollista hypätä tähänkin junaan. Ja mulla on rakas missioni on tämä pelastaa keski-ikäiset tietotyöläiset. Tässä on ollut monta vaihetta ja se on aina seurannut mukana tässä, koska kun softa liiketoiminnassa on paljon ollut, niin se on hirveän luonteva mulle hypätä sitten näihinkin mukaan. Mulla on monta eri roolia, on tämä oma yritys ja sitten muutama tällainen konsultointiyritys, jossa on mukana ja sitten myös ihan yksi kasvuyritys, jossa olen jonkun verran mukana. Olen ollut perustamassa jonkun verran mukana. Mutta aloitetaan nyt siitä, että tämähän nyt on aika jännä kohta, missä ollaan. Se ei ole mikään uutinen, että tekoäly muovaa meidän työtä, erityisesti tietotyötä, joita mekin tässä varmaan tänään kaikki olemme. Muutos on tosi voimakas ja se vaikuttaa meidän kaikkien arkeen. Ja paras päätös tässä kohtaa on se seurata aktiivisesti ja kokeilla itse. Ihan niin kuin toi Nopsa-hankkeen kuvauskin tuossa Markuksen lukemana, nimenomaan ne nopeat digitaaliset kokeilut. Ja siinä vaiheessa me ollaan, että aivan hyvin ehtii, ei ole myöhässä. Jokainen PK-yritys löytää ne ensimmäiset askeleet, miten tästä kannattaa lähteä liikenteeseen. Mä kuulin Markukselta, että täällä on myös PK-yritysten lisäksi muitakin osallistujia. Tämä on kyllä aika semmoista yleispätevää tarinaa, mitä tässä tänään tulee. Että se käy myös julkishallinnon puolelle organisaation. Täällä taisi olla joku kuntakin mukana ja näin poispäin. Et siinä mielessä älkää hämääntykö tästä PK-yritysteemasta, vaikka ette itse olisi juuri nyt PK-yrityksessä työtehtävissä. Mä asetin meille tavoitteen ja itsellenikin tässä tavoitteen, että mitä tämmöisessä 1,5 tunnissa voi saada aikaan, on, että saadaan tilannekuva, mulla on vähän tuoretta tutkimusta, ja niin, että jokainen voi tunnistaa niitä tehtäviä, joissa AI voisi olla teille avuksi. Ja suokaa anteeksi, että käytän tätä sanaa AI tai tekoäly tai generatiivinen tekoäly. Puhutaan koko ajan samasta asiasta, mutta välillä lipsahtaa eri. Lakkailla lapsilla on niin monta nimeä, esimerkiksi generatiivinen tekoäly, monet puhuvat myös luova tekoäly tai tuottava tekoäly. Kaikki tarkoittaa sitä samaa. Eli tämmöinen tavoite. Mutta ohjelma on se kiinnostava asia. Mä oon jakanut tämän 6 alueeseen. Ja käydään ensin läpi tilannetta yrityksissä ja organisaatioissa. Juuri nyt muutaman tuoreen selvityksen kautta. Mä vilautan myös mun laatimaani kypsyysmallia, voi vähän peilata, että missä se oma organisaatio on menossa. Ja sen jälkeen otetaan ihan pikainen vilkaisu työkaluihin, se ei ole ollenkaan mikään painopistealueessa, koska näitä te varmaan jo tunnette aika hyvin. Ja sen jälkeen päästään asiaan, eli siihen, miten me voidaan hyödyntää luovaa tekoälyä työssämme. Mulla on valtavasti siitä esimerkkejä, ylätason kuvausta ja esimerkkejä. Pyrin aina siihen, että joka asiasta tulee selkeä esimerkki, että sit voi vähän paremmin siihen peilata. Sitten mä jaan teidän kanssa tänään 2 jäsennystä. Ja ensimmäinen niitä on aika yleinen jäsennys. Puhun 5+1 koneesta, eli mihin kaikkeen ylätasolla tätä voi käyttää. Sen jälkeen mä annan lyhyesti vinkkejä kehotteiden laatimiseen, jotta mun toinen jäsennys avautuisi paremmin. Esittelen vähän niitä kehotteiden 3 tasoa ja vähän mallia hyvän kehotteen reseptiin. Näitä on verkko täynnä, mutta
kerron nyt omani sitten tässä yhteydessä. Ja sitten lopuksi se toinen jäsennys, eli työkaluja sinne jatkotoimiin teille sekä vähän, että mistä aloittaa ja miten edetä. Tämmöisellä ohjelmalla ajattelin tämän vetää. Hyvä. Ensimmäinen osio on tämä tuore kysely ja se kypsyysmalli. Kaikki kuvat muuten tässä esityksessä. Mä oon laittanut tarkoituksella tähän vähän erilaisia. Kaikki on mun itse tekemiä Midjourney-palvelulla. Ihan, ja tämäkin kuva vei ehkä kehotteiden tekemiseen ehkä semmoinen 1 minuutti. Ja sain haluamani kuvan, jossa on japanilainen hopusai-aalto. Hyvä. Tässä on otsikko mun blogistani. Mun lempiaiheeni. Ja tosiaan mä olen sitä mieltä, että tekoäly on pk-yritykselle hyvä juttu. Ja tämä demokratisoi niin kuin pienenkin yrityksen mahdollisuuden kilpailla uudessa tilanteessa. Riippumatta tosiaan koosta ja resursseista, niin kaikille löytyy hyödyntämisalueita, jotka sitten auttaa siinä omassa liiketoiminnassa, tai organisaatiota, tai yhdistystä tai järjestöä siinä omassa toiminnassa. Tuossa on linkki, jos haluaa käydä lukemassa. Eli rasma.com on mun web-saitti, sieltä löytyy näitä mun blogeja. Se on ihan mun blogipostipankkini vaan, että siellä on nyt sitten viime vuoden ajalta tämän vuoden ajalta näitä tekoälykirjoituksia. Ja sitten mä löysin tämmöisen tuoreen tutkimuksen, eli jos emme ole, ettei oltaisi vain Raismaan veikkausten varassa, niin löytyi tämmöinen tuore tutkimus EK:lta, data- ja tekoälykysely yrityksille tänä vuonna tehty loka-marraskuussa. Ja ihan hyvä N oli siinä tutkimuksessa, en muistanut lukua, mutta se oli kuitenkin suuri, jotain tuhansia. Ja muutama poiminta siitä, eli näistä mahdollisuuksista. Missä nähdään mahdollisuudet? Kysyttiin tässä tutkimuksessa ja sieltä nousi aivan selkeästi, ja tämä nimenomaan PK, aivan selkeästi nousi nämä tehostuneet prosessit, uudenlaiset työntekemisen tavat, hyvin kiinnostava ja siihen tulee tänään paljon vinkkejä. Ja sitten toi myyntityö, myyntimarkkinointi, asiakaspalvelutyö, se nousi niin kuin selkeästi kolmanneksi. Että näihin asioihin siellä yrityksissä ja teidänkin yrityksissä tai organisaatioissa mietitään näitä eteenpäin. Ja mulla on täällä muutama muu otos tästä. Tässä on jako koko luokittain. Hirveän kiinnostavaa jakaa just alle 50, keskikokoiset ja 250 tai ylityöllistävät. Ja ihanaa 2 ensimmäistä tai 3 ensimmäistä, tässä kaikilla sama 3 kärki. Ja suurissa puhutaan sitten big datasta ja muusta. Et selkeästi nämä on ne asiat, mitä halutaan tuossa edistää. Sitten kysyttiin tässä tutkimuksessa, että ajatuksia etenemisestä, että miten tästä nyt niin kuin päästään eteenpäin, mitä täytyy tehdä. Niin taas 2 ensimmäistä kaikilla kokoluokilla sama, eli koulutus ja työssäoppiminen. Ja varsinkin tässä, kun nyt tässä on ammatillisen koulutuksen ammattilaisiakin paikalla paljon, niin tämähän on niin kuin hyvä uutinen ja tosiaan mun mielestä oikein tärkeä asia. Isommat rekrytoivat ja pienemmät hakeutuu yhteistyöhön tai ostavat sitten palveluita tähän. Nyt aika selkeä kuva tässä piirtyy ja voitte peilata vähän, että mitä te olette itse ajatellut tehdä siellä teidän organisaatiossa. Koska meillä on muutamia julkishallinnonkin osallistujia tässä langolla, niin laitoin yhden dian tästä vielä, kun löysin tuoreen selvityksen Kuntaliiton tekemänä. He tutkivat kuntien viestintää ja miten siellä käytettiin tekoälyä. Ja se on vielä hyvin jakautunut. Pirkka-Malli ei kyllä ole tämän datan avaamisessa paras, mutta näin he ovat valinneet. Mutta näette, että aika tasaisesti menee kyllä ei-suunnitteilla. Mutta lähinnä tekstin tekemiseen. Et se on vielä, mutta se on hyvä alku. Hirveän hyvä alku. Viestintää ei koskaan voi olla liikaa. Tämä on todella mun mielestä hyvä asia. Ja nyt jos peilataan tuohon, että missä ollaan, te mietitte, missä teidän yritykset on, ja sitten tässä oli vähän tätä tutkimustietoa tuoretta, niin laitan tähän väliin. Tämä löytyy tämä malli myös mun blogista, että ei tarvitse nyt tässä tehdä hirveästi muistinpanoa tai muistaa tätä, vaan tosiaan tämä löytyy sieltä. Ja tässä on mä seuraan tarkasti, miten tekoälyn käyttö leviää tuolla. Mä näen sen siellä organisaatioissa, joissa mä vierailen, ja miten siellä ajatellaan, että tämä homma tästä menee eteenpäin, niin mä laadin tällaisen 5 portaan kypsyysmallin.
Hallitsematon, se on vähän ehkä huono nimi, mutta kuitenkin ei olla nyt vielä. Homma ei ole hallussa niin sanotusti. Sitten on vähän semmoinen reaktiivinen taso, koordinoitu, systemaattinen ja optimoitu. Eli aika moni on tällä hetkellä tuossa tasolla 2. Osa tosiaan ei ole vielä ehtinyt yhtä ajatella asiaa ja sen takia on vielä siellä tasolla 1 niin, että siellä organisaatiossa joku 1, 2 henkilöä vähän kokeilee ja vähän käyttää, mutta se ei ole mitenkään yleistä eikä sitä yhdessä siellä kauheasti puhuta ja pohdita. Luin myös tuoreen tutkimuksen, senkin olisi voinut tähän liittää tämmöisen suuren Salesforce-yhtiön tutkimus siitä, että miten tekoälyä käytetään. Yksilöt käyttävät sitä vaikka jos lupaa ja käyttävät myös niitä työkaluja, jotka on jopa kielletty. Sekin löytyy itse asiassa mun blogista sen yhteenveto. Niin se oli aika mielenkiintoinen tutkimustulos. Ja ohjeistuksia ei tosiaankaan ole. Suomen luvut oli muista 88% organisaatioista on vielä ilman ohjeistusta ja 12% on jonkunnäköinen pieni ohjeistus. Niin tällainen tilanne. Aika moni on tuossa taso 2, eli on tunnistettu se potentiaali, mutta haetaan vielä suuntaa. Saadaan pieniä onnistumisia. Tietosuojan kanssa on vähän vielä niin ja näin, koska se ohjeistus puuttuu. Eli ehkä on se, että tähdätkää tuohon tasolle 3, 4 ja 5 vaatii jo hirveästi resursseja, siellä ei ole kukaan vielä pitkään aikaa. Et on aivan hyvä, jos pääsee 1-2 ja 2-3. Eli yhdessä tehdään, keskustellaan niistä asioista. On ehkä jotkut vastuuhenkilöt, jotka vähän katsoo siellä, että on koulutuksia ja kokeillaan työkaluja. Päätetään yhdessä, mitkä työkalut on meille hyviä ja mitä ei saa käyttää, mitä ei saa tehdä. Et tulee se ensimmäinen ohjeistus ja se voi olla hyvin yksinkertainen. Niitä mä tällä hetkellä just teen aika monen kanssa, että mikä se hyvä ensimmäinen ohjeistus on. Niin tässä on vaan tällainen sinne taustalle näin ja löytyy tosiaan sieltä blogista, ei tarvitse muistaa ulkoa. Ja tämä on versio 1, että mä varmaan sitä parantelen tässä matkan varrella. Hyvä. Sitten mä lupasin, että ihan lyhyesti otetaan työkalusta. Tämä on sellainen kenttä, joka elää koko ajan, että diat melkein kuin ne edellisen iltana päivittää, niin ne voi olla aamulla jo vanhat. Eli mä päivään aina nämä diat, että työkaluja tulee ja menee ja niiden toiminnallisuus laajenee tai muuttuu muuten. Tämä on yksi mun lempikuvista muuten, mitä on ihan itse tehnyt Midjourney-palvelulla. Se on musta jotenkin todella kaunis makuasioita, mutta silti hyvä. Ihan pari sanaa tuosta. Uskon, että lähes jokainen teistä on jo kuullut, miten tämä generatiivinen tekoäly toimii. Eli perustuu laajoihin kielimalleihin, jotka on koulutettu valtavalla määrällä dataa. Ja se malli on syönyt aivan kaikenlaista sisältöä, siksi se vaikuttaa siihen laatuunkin. Että kun siellä on vauva.fiistä Wikipediaan ja kaikki siltä väliltä, niin, ja tuotokset syntyy sen perusteella, niin näinhän se tietysti menee. Joku tuolla kentällä, ehkä Merilehdon Antti tai joku kutsuu tätä sananarvauskoneeksi, ja se on minusta ihan hyvä nimi. Jotkut sanoo, että tällä on kieli-intuitio tavallaan, mutta kyllähän se siihen matematiikkaan kuitenkin perustuu. Ja tämä generatiivinen tekoäly on vain ihan pieni osa koko tekoälykenttää. Et siinä mielessä tekoälyhän ei ole mikään uusi juttu, vaan koneoppimista neuroverkkoja on kehitelty 20-25 vuotta. Mä löysin tällaisen aika hyvän kartan konsulttiyhtiö CGI:n sivuilta ja tuolla mä oon merkinnyt, että on generatiivinen tekoäly ja tämä perussisällön tuottaminen on pieni osa koko laajaa kenttää, johon tekoälyä voidaan käyttää. Uskon, että Nopsa-hankkeessa muuten, Markus voi ehkä lopussa sanoa enemmän, on näitä muitakin alueita ehkä käsitelty tai sivuttu, mutta tänään ollaan tässä generatiivisen tekoälyn nurkassa. Ja sekin on toki niin kuin vanhempi asia, mutta niin kuin vuosi sitten oli se iso julkistus, eli marraskuun lopussa tämä tuli kaikille saataville. Eli voisikin sanoa, että tämä on vähän tämmöinen oikeastaan käyttöliittyvä innovaatio sekin, että se on meille kaikille nyt helposti käytettävissä. Hyvä. Mä palaan vielä tuohon EK:n-kyselyyn, nyt kun katsotaan noita käyttökohteita ja missä oltiin ja mitä ajateltiin tehdä, niin 4 kärki tässäkin on tuttu. Sieltä löytyy ne tiedonhaku ja analysointi, asiakaspalvelu, myynti, markkinointi ja prosessipuoli.
Eli sieltä on niin tuon 35% yläpuolella, ja tuolla perässä tulee sitten, siellä tulee robotiikkaa ja puheen tunnistusta, tiedonlouhintaa, tällaista. Ne tulee sitten siellä perässä. Tästä ihmiset yrityksissä lähtee käyntiin. Tämä tulee muuttumaan nopeasti. Oppimiskäyrä on tosi nopea, korkea, jos näin voi sanoa. Tuossa on muuten linkki sitten vielä sinne kyselyn yhteenvetoon siellä EK:n sivuilla. Hyvä. Mutta tänään meillä on fokuksessa tosiaan tämä rakas luova tekoäly, tekstisisällöt ja mun esimerkit on aika paljon tehty ChatGPT:llä, mutta noita muitakin työkaluja, kun tuossa kurkataan, niin toki monet asiat saa tehtyä myös Bing AI:lla tai muilla, mitä tuossa kohta tulee. Mutta tämä käyttöliittymä-innovaatio, sen tuossa jo mainitsinkin, kilpailu on tosi kovaa. Googlelta odotetaan Geminia kovasti sieltä tulevaksi varmaan. Nyt veikkailtiin jotain helmikuuta, katsotaan. Ja tosi kiinnostava iso muutos on se, että kun tekoäly valuu tuonne meidän arkisten työkalujen sisälle. Eli Microsoft toi tämän Copilotin marraskuussa markkinoille suurille organisaatioille. Siksi vain suurille, koska minimitilaus on tällä hetkellä 300 lisenssia, niin se ei ole niin kuin ihan joka organisaatiolle vielä saatavilla. Mutta se tulee varmasti kevään mittaan. Ja sitten sinne tuttujen Office-ohjelmien sisälle tulee se. Mä oon nähnyt siitä paljon demoja. Mulla ei ole sitä itsellä vielä käytössä, mutta mulla on tuttuja, jotka on töissä just näitä asioita konsultoivissa taloissa, niin olen nähnyt paljon demoja ja ihan hyvää kehitystä siellä. Että itse vielä kovin tyytyväisenä käytän näitä muita työkaluja, mutta odotan tuotakin sitten tulevaksi. Hyvä. Näistä työkaluista sitten ihan muutama sana, koska tämä kenttä elää. Tämä ei ole täydellinen lista, näitä työkaluja on satoja ja satoja ja satoja, tai siis kielimallejakin on todella lukuisia ja tulee uusia ja ammattilaisten versioita ja muita. Mutta tässä on tämmöiset tavalliset, eli ChatGPT ilmainen versio 3, 4 plussa, maksullinen, Bing AI, katsotaan, siirrä vähän kuvaa tuosta. Ja Anthropicin Cloud AI, joka on todella kiinnostava, ja Clouden Bard, joka siellä kehittyy vauhdilla. Eli moni on valinnut ChatGPT. Jos käyttää laajasti, niin tuo maksullinen versio on varsin vahva ja hyvä. Ja sisältää paljon hyödyllistä toiminnallisuutta, selailut, erilaisia lisäosia, analytiikka. Ja sen kontekstikin, tämä mistä kielimallin kontekstikin, sekin laajeni niin, että se tieto on aina sinne huhtikuuhun 2023 saakka, ja toki selailulla tuorekin tieto on käytössä. Bing AI tosiaan saattaa olla tuttu, varsin toimiva, ilmainen, helppo käyttää. Sitä on vähän makuasia. Itse tykkään enemmän ChatGPT:stä, mutta käytän Bingiä ja myös paria muuta tässä rinnalla. Cloud-malli on minusta varsin hyvä, mutta sitä ei ole suoraan vielä saatavilla Suomessa, vaan sitä voi, koska se on niin kuin, että vaan pitää olla niin kuin Amerikka tai britti ja pitää oikein olla puhelinnumero sen maalainen, että sinne voi rekisteröityä. Mutta tuon sen poe.comin kautta sitä voi käyttää aina pienen määrän päivässä. Siellä tulee sitten raja, että se on maksullinen myös tuo poe, mutta pienen määrän pääsee käyttämään ilmaisiksi. Ja mä oon huomannut, että jotkut kieliäiset suomeksi mä oon saanut sen toisaalta mä oon saanut sen hallusinoimaan tosi pahasti, ja toisaalta mä oon saanut joskus sieltä paremman lopputuloksen suomeksi kuin ChatGPT 4. Että se selviää niin kuin vähän kokeilemalla, että mikä sopii teistä mihinkin. Bardia mä olen käyttänyt vain vähän, ja siihen mä en jotenkin saanut siitä kiinni, mutta Googlen resurssituntien kehittyy vauhdilla. Multa puuttuu tästä yksi. Semmoinen on myös aivan hyvä ja ilmainen, ja käytän sitä nopeasti pikajuttuihin, semmoinen kuin perplexity.ai. Sen voisin lisätä tähän kalvoilleni ehtiessäni. Sitten noista kuvamalleista. Tässä on 4 yleistä, ja näitäkin on tosi paljon erilaisia. Tuo DALL-E 3, joka on tuossa toisena, sisältyy tuohon ChatGPT 4 Plus-palveluun, ja myös Bing käyttää tätä siellä taustalla. Se on varsin toimiva ja hyvä. Itse käytän maksullista Midjourneya, koska
Varmaan se, kun on sen ensin opetellut ja sitten on tottunut sitä jo kehottella ohjaamaan niin, että saa niin kuin haluamiaan lopputuloksia. Et se on kyllä hirveän monipuolinen, jos tekee paljon kuvia. Stable Diffusion on semmoinen ammattilaisen työkalu, mitä AD ja graafikot ja tällaiset käyttää. Ja siellä voi todella millin tarkasti määritellä niin kuin kuvan eri osia ja vaikka mitä. Todella työstää tarkkaan kuvia. Tiedän myös valokuvaajia, jotka ovat lähteneet opettelemaan tätä, jotta he ovat myös sitten niin kuin AI-kuvaajia, näin voisi sanoa. Ja Adobelta tuttu, siellä on myös maksullinen ja ilmainen versio, ja ne, jotka käyttää jotain tämmöisiä ammattimaisia Photoshopia ja muita, niin nämä toimii sitten hyvin yhteen. Mutta tänään painopiste ei ole kuvissa, vaan nyt ihan siellä niin kuin enemmän tekstipuolella ideoissa ja niissä asioissa, millä PK-yritys voi vähän saada sinne myyntiin, markkinointiin, viestintään ja muuhun liiketoimintaan tukea. Sitten päästään katsomaan näitä soveltamisalueita ja nimenomaan tietotyössä. Mä oon muuten tänne joihinkin, tuossakin näkyy alla oikeassa alakulmassa tuo kehote, millä mä oon Midjourneyssä tämän kuvan tehnyt. Mä pidin pohjoismaalaiselle suurelle konsernille sparrausta ja tein sinne suuren määrän kuvia, tämmöisiä Scandinavian looking people, ja tämä oli vielä semmoista niin kuin tilitoimisto, tilintarkastusalaa, niin koitin tehdä ihmisiä, jotka olivat heidän näköisiä, ja musta näistä tuli aika hyviä. Siellä oli tupa täynnä tämän näköisiä herroja, ja sitten tulee myöhemmin siellä joku rouvankin kuva. Mutta hyvä. Edetään tästä, ollaan tuossa osassa 3. Eli käyttötapoja myyntiin, markkinointiin, viestintään ja sitten sinne tuotteiden ja palveluiden kehittämiseen. Niin katsotaan. Ja näitä on nyt sitten suuri määrä. Mulla on kaikista aina ensin tämmöinen kartta, missä mä oon tehnyt aina poiminnan 16 asiaa, ja sitten on mulla esimerkkejä sitten joistakin. Ei tietenkään ole mahdollista käydä kaikilta 4 alueelta kaikkia 16 esimerkkiä läpi, mutta tässä on teille ideaksi. Eli myynti, käyn niin kuin ylätason näitä läpi. Eli käyttötapojen myynnissä on varsin paljon, jos ne kiireiset myyjät teillä vaan niitä ehtivät niihin tutustua. Eli on laaja paletti ja näitä on satoja ja satoja asioita ja tämä on tämä poiminta. Eli tässä on nyt esimerkiksi todella niin kuin myynti, putken alkupään toimiin, prospektointiin, liidien kvalifointiin, tällaisiin asioihin. Yksi, mikä on ollut hirveän hyvä ja näin monen käyttävän, ja olen neuvonut, on tarjousprosessi. Miten kun tulee, te löydätte Hilmasta tai Claudiasta sen tarjouspyynnön ja ensin sitä kannattaa vähän katsoa, että mitä tämä on syönyt. Siinä voi tekoäly auttaa. Sitten teillä on olemassa olevia tarjouksia, joita voisi hyödyntää pohjaksi uuteen. Ja niinhän tietysti kaikki tekee ihan siellä Word-tasolla. Mutta tekoäly tuo tähän paljon niin kuin konsteja, miten tarjousprosessista tulisi helpompi, lopputulos tulisi laadukkaampi, myyjä säästää aikaa ja vieläpä löytää kulmia, jolla sitten voi ehkä voittaa. Eli kaikki tarjousprosessiin liittyvät asiat, niitä voi täällä. Tietenkään ei mitään liikesalaisuuksia, sinne just voi jättää niin kuin nimet ja jotkut tällaiset summat asiat pois, jos on. Mutta toisaalta julkinen tarjouspyyntö, se lähde, sitä voi ainakin hyvällä omalla tunnolla katsoa läpi, koska sehän on julkinen se tarjousdokumentti, että sen mylläämiseen kannattaa ehdottomasti käyttää. Ja sitten mitä omaa tietoa sinne vie, niin sitä voisi vähän tarkemmin miettiä. Mutta auttaa myyntiä moninaisissa tehtävissä. Markkinointi sitten samaan tapaan. Tässä on poimittu markkinointitehtäviä, joissa tämä tekoäly voi auttaa. Eli moni käyttää ihan siellä suunnittelujutuissa, kun mietitään asiakaspersoonia, ydinviestejä. Näistä minulle tulee esimerkkejä myöhemmin. Kilpailija-analyysit, kanavasuunnitelmat, aikataulutukset, taustatutkimukset, kuvitustarpeet. Hyvin, hyvin monenlaiset esimerkit on tässä saatavilla tai hyötyä saatavilla tekoälyn kautta. Koska täällä oli osallistuja yritysjärjestöpuolelta, jossa viestintä on laaja tehtäväkenttä, ei niinkään puhuta markkinoinnista, vaan me viestimme, niin tekoälystä on apulaiseksi kyllä teillekin.
Eli viestintäkampanjoiden suunnittelua, sisäisen viestinnän tehostamista, miten siinä voidaan tehdä, sidosryhmäviestinnän suunnittelua ja moneen muuhun paljon. Esimerkiksi raportteja laaditaan yhdistyspuolella tai yhteenvetoja, selvityksiä. Litterointi muuten, yksi mun lempialueeni, varsin GPT-4 suorituu siitä varsin hyvin ja näin poispäin. Tässä on suuri joukko, että siellä jos on viestinnän edustaja, tästä vaan voi vaikka ottaa valokuvan ruudusta, että jää mieleen näitä. Hyvä. Sitten mulla on viimeisenä vielä tuossa tuote- ja palvelukehittäminen ja 4. tehtäväkenttä. Ja näitä on myös mukana esimerkeissä muutama, että ne tulee tuossa hetken päästä. Tyypillisimmät tietysti on niin kuin erilaiset markkina- ja asiakastutkimukset, tuotteen elinkaareen liittyvät asiat, hinnoittelu. Tähän mä olen löytänyt hirveästi apua tekoälyltä hinnoittelun miettimiseen, sen rakenteen ja vähän kilpailijoiden tutkimiseen ja siitä omien mallien muodostamiseen. Ja sitten monella mä oon huomannut, on tällä hetkellä työn alla kestävän kehityksen, miten sitä integroidaan sinne omaan palvelu- ja tuotesuunnitteluun, miten huomioidaan näitä asioita, niin olen huomannut, että se on monella tosiaan tällä hetkellä työn alla. Eli tämmöiset 4 kenttää, ja sitten mulla vielä tuli sit mieleen, että no, laitanpa tähän vielä loppuun. Mä mietin vielä, että mitä sitten vähän tämän ulkopuolelta vielä semmoisia, mitä mä oon ollut itse tekemässä tai tiedän, että kollega on tehnyt, niin tällaisia hyödyntämisalueita vielä sitten tähän listasin. Eli tietysti nytkin ollaan Nopsa-hankkeen webinaarissa. Eli jos teillä on erilaisia hankkeita tai ELY-hankkeita tai muita, niin hakemusteksteissä, kun on olemassa niitä vanhoja tekstejä tai muita, mitä voi hyödyntää, ja sitten on uusi hanke ja siihen pitäisi paljon, niin tiedän tosi ammattimaisia itse asiassa hankkeissa työskenteleviä henkilöitä, jotka saa suuren avun siihen niihin hankkeiden perustekstien laatimiseen. Toki itse aina viimeistelee ja tarkistaa ja kaikin puolin, mutta siihen raakatyöhön saa tosi suuren avun. Tuossa oli yksi yritys, joka haki ympäristösertifikaattia ja siihen hakemukseen ja niihin asioihin ja itse asiassa tekemiseenkin, niin siihen tuli suurta apua ChatGPT-4 käyttämällä. Saavutettavuus on hyvin tärkeä ja mielenkiintoinen asia. Eli kun me tarvitaan selkokieltä ja alt-tekstit kuviin, joka on niin kuin, se on tärkeä asia, jos teillä on ChatGPT-4 maksullinen käytössä, niin kannattaa ladata se esimerkiksi sen mobiiliversio. Itse käytän usein niin, että nappaan puhelimella kuvan ja pyydän litteroi, ja se tulee toki sinne silaimeen sinne teidän ChatGPTille näkyy se sama siellä, ja siellä voi jatkaa dialogia, mutta kamera, se on helppo napata se kuva ja pyytää, että olen laatimassa alt-tekstiä tästä. Kerro minulle, mitä kuvassa näet. Varsin hyvin toimii. Siitä on iso apu. Varsinkin viestintäihmiset joutuvat näitä käyttämään paljon aikaa, että nämä tulee kuntoon, niin kannattaa huomioida. Hyvä. Sopimusasioissa, siellä mulla on taustaa, just tämä yksi yritys, missä mä oon ollut perustamassa sopimusten hallintaan liittyen, mä oon huomannut, että moni siellä haluaa käyttää tekoälyä, kun miettii, että mitä kulmia mä nyt tästä nostan ja näin poispäin. Toki kannattaa muistaa, että mitä sinne ChatGPTlle antaa ja ettei tietenkään laita mitään sellaista. Mutta tämmöiset perus, niin kuin vaikka salassapitosopimukset, missä ei ole mitään, ihan vaan se perus NDA, että mihin sitoudut, kun laitat tähän NDAhan nimen alle, niin se kannattaa kyllä ehkä pyöräyttää tekoälyn kautta ja kysyä, että hei, onko tämä nyt, mihin mä sitoudun, onko tämä ylimitoitettu tähän, mitä mä olen tekemässä, että näinhän monesti niin kuin, ainakin itse törmään kummallisiin pyyntöihin. Hyvä. Patentinhakuprosessi on tullut esille ja sitten ehkä tuolla hallitustyössä, jos siellä PK-yrityksen hallituksessa mietitään, no miten me nyt tämä tekoäly otetaan tässä tai mitä muita asioita, kestävä kehitys, niin erilaisia skenaarioita, miten me voisimme toimia, niin siinä tämä on niin kuin varsin nokkela, koska se kielimalli on imennyt kaikki kirjat, joissa käsitellään näitä metodeja ja suuri joukon tutkimustiedon, ja se on kaikki siellä käytettävissä siihen, että saa sitä raaka-aineistoa siihen omaan työhön. Hyvä.
Eli tällaisia lisäideoita. Mä haluaisin vielä tässä kohtaa nostaa nyt sitten, kun mä puhun sekaisin ihmisistä ja organisaatioista ja tuotteista ja palveluista, niin tällainen jako vielä. Tämä on tosi tärkeää, että se ei unohdeta näitä ihmisiä, siksi mä tuon sydämen laitoin. Eli kun siellä organisaatiotasolla tekoäly tukee siellä toiminnan kehittämisessä, haetaan tehoa sinne prosesseihin, tutkimuskin sen kertoi. Erityisesti tukea halutaan sinne myyntimarkkinointitoimintoihin ja toki myös muut toiminnot, vaikka HR ja IT hyötyvät tästä varsin suuresti. Tuotepalvelun näkökulmasta kehitetään uusia palveluja ja parannetaan vanhoja. Sitäkään ei parane unohtaa. Ja mun lempiaihe on kyllä sitten tämä ihmiset, eli miten me voimme hyödyntää näitä siihen uudenlaiseen työn tekemiseen niin, ettei tulisi turhaa stressiä ja ahdistusta. Ja siihen on monenlaisia lääkkeitä, mä palaan niihin vielä tuolla lopussa. Mutta muistakaa koko ajan tämä kolmijako, mitä me organisaatiotasolla ja sitten ne, mitä se meidän organisaatio tekee, tuotteet ja palvelut, olipa nyt sitten yksityinen PK-yritys tai vaikka sitten yhdistys tai kunta, niin jokaisella on kuitenkin ne omat palvelunsa. Ja sitten miten ihmisistä tässä kohtaa pidetään huoli, että miten tehtävät organisoidaan ja miten osaamisesta huolehditaan. Ja sitten mulla on vielä tuossa viimeisenä pointtina toi aika hieno tuki tekoälyltä on tullut tuohon niin kuin viestinnälliseen yhteistyöhön, koska kieliä voi vaihtaa aivan lennossa. Tämä on todella hieno. Itse käytän suomi, ruotsi, englanti ja ihan kaikilla kielillä voin aloittaa tekoälykyselyn suomeksi, mutta pyytää lopputuloksen englanniksi. Et voi sotkea kesken sen kyselyn, voi vaihtaa kieltä lennossa ja se on niin kuin valtava suuri apu ja säästyy siinä paljon aikaa. Hyvä. Sitten päästään tähän ensimmäiseen jäsennykseen. Eli tämä on se helppo yleinen jäsennys. Mulla tulee sitten tosiaan vähän semmoinen toisenlainen sitten siellä ihan lopuksi meille. Ja puhun 5+1 konetta ja tarkoitan tällaisia. Nämä jää vaan helposti mieleen. Ja toki näistä osa myös niin sanotusti, mikä on suomalainen sana, overlappää, että menee päällekkäin ja käytetään rinnakkain. Mutta on hyvä muistaa, koska kannattaa aloittaa, helppo aloittaa näillä esimerkkeillä. Eli mä menen tänne tosi nopeasti, älkää säikähtäkö, ne esimerkit tulee siellä mukana. Kirjoituskone, ideointikone, markkinatutkimuskone, yhteenvetokone, sparrauskone, siinä mennään siihen oman osaamisen kehittämiseen. Ja sitten tosiaan tuo kuvituspuoli, joka ei ole painopiste tänään. Tuossa mun kaikki muut kuvat tässä esityksessä on muuten tehty Midjourneyllä, paitsi tämän kuvan tein, tuossa näkyy mun antamani kehote siellä ChatGPT 4, johon DAL-E3 sisältyy, niin pyysin, että kuvita minulle seuraava lista, tämä joka tässä vieressä näkyy, että esittelen nämä 5+1 konetta, että ja niin hän teki tuollaisen aika pöhkö, mutta siinä kuitenkin esimerkkinä. Hyvä. Lähdetään käymään näitä koneita läpi. Luova tekoäly auttaa kaikenlaisissa teksteissä. Ja mikä tässä on parasta sanoa, että ei ole koskaan enää sitä valkoisen paperin kammua. Vaikka olisit taitava kynäniekka, niin kyllä tämä kuitenkin nopeuttaa sitä prosessia. Että voi tehdä vähän ideointia ja raakatekstiä ja antaa sille omia vanhoja tekstejä malliksi ja siitä saada nopeasti apua. Eli itse käytän tätä esityssisältöihin. Sähköpostit tosiaan semmoisiin perusvastauksiin tulee tosi nopeasti. Ja tuolla asiakasyrityksissä verkkosivujen sisältöjä laitetaan uusiksi. Tällä on hirveän helppo lähteä korjaamaan. Samoin tuote- ja palvelukuvaukset, siellä saadaan suurta apua tähän. Sitten jos ollaan tekemässä sisältömarkkinointia, eli halutaan nostaa yritystä jonkun asian asiantuntijana, eli tehdään blogikirjoituksia ja toimitaan jollain tasolla siellä sosiaalisessa mediassa, niin se on tietysti yksi suuri alue. Asiakasviestintä ja sähköpostimarkkinointi, tosi tärkeitä alueita. Asiakkaalle ei koskaan viestitä liikaa
pikemminkin liian vähän. Ja jos on ollut se vaikka se, että kyllä meidän pitäisi nyt meidän asiakkaalle saada se kuukausikirje tai joku tällainen muu, niin nyt on se hyvä hetki, kun tästä saa niin hyvän avun siihen, että se ehtii se kiireinenkin ihminen sitten ehkä siinä tehdä. Tärkein pointti ehkä tässä, mitä toivon, että jää teille mieleen, on tämä viimeinen tuossa, että tavallaan nyt ei ole vaan, että tehdään uutta sille puhtaalle paperille, vaan kun teillä on vanhoja juttuja, hyviä keskeneräisiä kirjoituksia tai artikkeleita tai muita esityksiä, niin kannattaa kokeilla, että pyytää tällaista uudelleenkirjoittamista. AI-kielellä rewriting. Syötä sille sun vanha teksti, kerro mitä sä haluaisit, että tässä muutetaan ja painotetaan ja pyydä uusi versio. Tai 2 tai 3, tämähän on väsymätön. Ja se rewriting toimii musta varsin hyvin, koska silloin se teidän tyyli on siinä jo annettuna ja se käy monennäköiseen, olipa siellä PK-yrityksessä nyt minkälaisia johtoryhmän esityksiä tai osaston raportteja tai mitä tahansa, niin kaikkeen tähän voi hyvin käyttää. Sitten siitä mulla on tuossa yksi esimerkki. Tämä on hyvin tämmöinen tyypillinen mallikehote. Et ihan luonnollisen kielellä lähtee kysymään tässä. Nyt mä oon yrittänyt tiivistää tätä ja mulla tulee ne kehoteopastukset tuossa jonkun päästä pännään lisää. Mutta tärkeää tässä on ehkä noin just toi, että tuossa alussa kertoo, että hei, kuka sinä tekoäly olet, että se osaa, se toi auttaa niitä hirveästi, että kertoo sen roolin siinä alussa, että se mun mielestä parantaa sitä vastauksen laatua, että se heti niin kuin osaa lähteä etsimään oikeasta suunnasta sitä generoitavaa vastausta. Ja adjektiivit on tärkeitä, eli tuossakin mulla on tuossa ainutlaatuisia myyntivaltteja, eli siihen kannattaa ehkä panostaa, että miten siihen laittaa, ettei tule ihan sitä geneeristä puppua. Mulla on mun peruskoulutuksissa mulla on 9 kohdan lista, mitä kaikkia keinoja on parantaa tekstiä, ja niitä on valtavasti. Mutta lähdetään nyt jostain, ja sitten jokainen oppii siinä matkan varrella, mutta kannattaa siinä sitten vaan lähteä rohkeasti kokeilemaan. Eli tässä mä oon hakenut tosiaan tuotemarkkinointiin apua, että hei, tuossa on esimerkkinä mulla tuttu ohjelmistotaho, joka tekee tämmöistä osaamisen kehittämisen alustaa, SkillHive näkyy tuolla linkissä pienellä, niin sille, että hei, ota huomioon kohdeyleisö, joka siellä sivulla, joka tuossa annetaan, kerrotaan ja siitä se generoi ihan asiallisen ensimmäisen version tekstistä. Eli tuohon voi kehotteisen aina antaa joko itse sen suoran kuvauksen tai sitten laittaa linkin, jos on maksullinen GPT tai sitten Bingin puolella, niin linkillä pyytää, että käy tuolta lukemassa ja tuota sitten se, mitä olen pyytämässä. Simppeli esimerkki. Toinen esimerkki, jos olette siellä jo markkinoinnin maailmassa, tämä on ihan mun oikea sekvenssi, kun lähden tekemään blogipostausta tai lähdin. Mä en ole nyt tässä vähän aikaa sitten näitä sopimushallinnan juttuja tehnyt, mutta kuitenkin. Eli tässä on esimerkki monen käyttämästä työprosessista tekoälyn kanssa. Että tyhjästä sitä blogipostausta ei kannata. Jos laittaa sinne, että haluan blogipostausta tästä aiheesta, kirjoita minulle, niin tulee aika geneerinen. Et johonkin se ehkä kelpaa, mutta jos haluaa, että se on oman organisaation tyylinen ja niin kuin vähän lähemmäs sitä, mitä ollaan hakemassa niin kuin aika nopeastikin, niin silloin kannattaa lähteä siitä, että antaa tosiaan ensin tämän hyvän oman syötteen, kertoo roolin, että mikä alan osaaja tässä nyt on niin kuin ikään kuin kynän takana, aihepiirin ja vähän siitä kontekstista. Kerrot, kuka on lukijakunta, se auttaa tosi paljon. Ja sitten voi antaa tosiaan omia tai sen oman yrityksen, jos on aiempia blogipostauksia sinne syötteeksi, tai jos tämä käy muuhunkin tekstiin, niin niitä voi antaa siihen malliksi syötteeksi, että hei, tässä on näin. Jos lukee vaikka tuolta jostain asiallisesta julkaisusta, löytää hyvän artikkelin juuri tästä aiheesta, niin senkin voi antaa, että lue myös poimi sieltä ideoita. Ja sen jälkeen pyytää sitä vielä sitten, voi antaa lisää toivomuksia siitä muotoilusta ja että mitä haluaa tähän sisällyttää ja mitä on pääasioita ja näin poispäin. Ja sitten tehdä se ensimmäisen version ja sitten päästään siihen
niin kuin tuunaukseen ja kieliasuun. Ja sitten se voi myös ihan, jos mietitään, että verkkokirjoittamista, sä haluat, että se on hyvin löydettävä, niin sitten täytyy tähän hakusanaan asiaankin kiinnittää huomiota. Ja siinä tekoäly on tosi hyvä. Sä voit pyytää, että mitä asioita mun pitäisi huomioida, että tämä olisi mahdollisimman löydettävä. Ja sitten toisaalta, jos olet jakamassa sitä kirjoitusta, niin voi myös pyytää niitä LinkedIn tai Facebook niitä saatepostauksia siihen ja sitäkin ohjata. Niin tällainen pitäkää mielessä, että ei tarvitse lähteä ihan tyhjästä, voi lähteä, tulee geneeristä. Jos ei halua sitä, niin sitten voi vähän viedä tähän suuntaan sitä toimintaa. Tässä toinen esimerkki, mä käytin mobiiliäppiä tässä. Tuo keskimmäinen pieni ruutu on tuossa otettu tuosta kännykän ruudun kopio. Eli otin kuvan tässä äsken mainitun Skillhive-palvelun etusivusta ja kysyin, että hei, tässä on Skillhiven verkkosivun yläosa. Ovatko se viestit osuvia ja onko se rakenteeltaan hyvä? Ja sen jälkeen ChatGPT lähti sitä sitten analysoimaan ja pyysin kommentteja ja parannusehdotuksia. Ja se ensin litteroi sen näkemänsä, analysoi ja sitten tuossa tuli tuommoinen checklista näkyy tuossa oikealla, että hei, jos laittaa siihen sekä kehuja että kehitysalueita ja mitä tahansa noista voisi lähteä pureutumaan, voisi katsoa, että hei, kerro lisää mobiilioptimoinnista, että mitä voisin tehdä ja se kertoo, sieltä tulee. Eli tämä on hirveän helppo ja hyvä tämmöisissä. Ja PK-yrityksissä usein vähän jää se verkkosivukehitys on, että kuinka paljon siihen nyt ehditään satsata ja se on kerran tehty ja jaksaako sillä nyt tehdä mitään tässä lisää, niin pikkuparannuksia voi lähteä etsimään tekoälyavulla ja kannattaakin. Hyvä. Kakkoskoneena meillä on ideointikone, ja tämähän on tietysti ihan niin kuin lempiasia, ja tästä tekoäly on varsin hyvä. Ja tätä voi hyödyntää kaiken tasoisiin ideointiin ja teksteihin, että niin kuin tuossa on mainittu, ja AI on varsin hyvä tässä, jos sitä ohjaa oikein ja antaa sen roolin ja kuvaa sitä tehtävää ja tilannetta, ja siitä se lähtee. Tällainen less is more, niin se ei niin kuin päde, että kyllä nyt tässä enemmän on enemmän. Eli mä pyydän usein aina, anna 15 ideaa tai anna 20 ideaa, koska silloin tekee ensin se suuren lista ja osa on ihan ei kerta kaikkiaan, mutta sitten siellä on ne 3 tai 5. Ja sitten sä kerrot tekoälylle, hei, että nämä oli musta hyvät. Jatkokehitään niitä ja sitten lähdetään ohjaamaan sitä omilla syötteillä ja teksteillä. Ja tuossa tässä on siitä pari mallia. Eli nyt on tuotekehityksen idea. Tässä oli simppeli esimerkki, jos mä pyydän uusista aluevalloituksista ideoita tälle yritykselle, joka valmistaa puuesineitä sorvaamalla. Tämä on oikea esimerkki. Ja ihan järkeviä ehdotuksia ensin kysymällä, ja toki aina tarvitaan litterointia. Ja ensivastaus on tämä, että siellä on sisustustuotteet, yrityslahjat, mainos, puulelut, ihan järkeviä asioita. Ja siltä voi pyytää lisää ja lisää ja lisää, ja sitten kun joku miellyttää, niin hei, otetaan tästä vielä eteenpäin, ja taas poraudutaan. Eli tämmöisen, kun lähdetään ideoimaan, ja totta kai siellä yrityksessä sinä ja kollegat, teillä on kokemusta ja ideoita, että niiden arvo ei ole mihinkään kadonnut, vaan mut yhdistää ja auttaa sitä prosessia. Et katsotaan, mitä se tekoäly tähän pöytään tuo ja yhdistetään sit siihen omaan osaamiseen. Tässä on vielä toinen esimerkki, jossa yhdistyy nyt just kirjoitus- ja ideointikone, niin kuin mä vähän tuossa kuvasin. Eli tämä oli just se esimerkki, että hei, anna mulle 20 ideaa blogipostauksesta. Ja paljon ideoita. Sitten valitaan niistä, tässäkin mä oon sanonut, että hei joo, mä pidän otsikoista 2, 5 ja 19, anna ideoin niistä lisää. Ja sitten voi antaa vielä lisää ohjeita tähänkin suuntaan, jos haluaa. Etenin tosiaan näin, tämä on ihan oikea esimerkki. Ja sitten mä olin, että hei hyvä, sain kohdista 2, 5 ja 19 kustakin tuohon monta otsikkoideaa. Ja sitten valitsin, hei, 2 on tässä paras ja kirjoita mulle siitä. Ja annoin sitten, valitsin ja sitten sen jälkeen se kirjoittaa sen ensimmäisen version, jota sitten kuitenkin itse
tarkistat ja tuunaat ja laitat kuntoon. Mutta käy koko prosessi, sisällönmarkkinointiprosessi, just PK-yrityksen resursseilla. Tässähän tulee sellainen iso kysymys, te, jotka olette tässä PK-yrityksen edustajia, että kun on ostettu nyt ostopalveluita jonkun verran, ja nyt sitten on nopea tapa tehdä jotain itse, jos teillä on talossa henkilö, jota se kiinnostaa ja jota se motivoi, niin jo tässä nyt tulee se miettimisen paikka, että mitä tehdään itse ja mitä ostetaan palveluna. Että siinä voi tulla työtyytyväisyyttä, siinä voi tulla rahasäästöä, jos sen tekee oikein. Ja löytyy ne ihmiset, jotka siitä innostuu. Hyvä. Kolmas kone on markkinaselvityskone ja tämä on todellinen supervoima, kun ensi vuotta suunnitellaan siellä. Eli tämä on voima PK-yritykselle, mutta myös meille tekstintekijöille ja tiedonkäsittelijöille. Eli kaikenlaiset hyvin tiedätte asiakaskyselyt, kilpailukartoitukset, uudet markkinaideat, vertailut. Tekoäly sopii tähän todella hyvin. Ja syvällisempääkin analytiikkaa löytyy sitten, jos on tämä maksullinen versio ChatGPT 4, missä on tämä Advanced Data Analytics, mä kutsun sitä AADAksi, se on musta hyvä ADA. AADAksi, niin sillä tietysti voi vielä sitten murskata semmoista tietoa siellä, toki ei luottamuksellista, mitään henkilötietoa sinne ei kannata viedä, mutta muuten moneen kohtaan tämä sopii hyvin. Mulla on tuossa esimerkki, tässä kysytään markkinatrendejä huolintayrityksille. Tämäkin on oikea yritys piirissäni. Vastauksissa ihan fiksuja asioita. Automaatiota, seurantaa, päätöksentekoa, ympäristövastuuasioita, asiakaskokemusta, oman position vahvistamista. Tosi järkeviä, hyviä esimerkkejä ihan ensimmäiselle ja tästä voi sitten vielä jatkaa. Eli siinä mielessä ihan kohtuullisen hyviä asioita siitä tuli. Ja mä olin siinä samassa ketjussa, missä tämä oli, niin oli jo tämän kyseisen huolinta-alan liikkeen oma web-sivuosoite ja muutama muu, että semmoinen hyvä muistisääntö, että kun teette jonkun kokonaisuuden kanssa töitä, niin tehkää ne kaikki kyselyt siihen samaan ChatGPT:n ketjuun, missä on jo sitä alkutietoa siitä. Ja kun tulee näitä uusia kysymyksiä päälle, niin se huomioi sen kaiken, mitä on siinä aikaisemmin tehty ja kysytty ja vastattu. Eli älkää turhauttako uutta, vaan saman aihepiirijutut voi tehdä samaan ketjuun, niin kuin tässä tapauksessa mulla oli. Hyvä. Tuossa on jotain muuta lisäesimerkkejä ihan vaan muistiksi näissä, että markkinaselvityksiin liittyen, eli tiedonkeruuta, just nämä erilaiset analyysit, suuriakin tietomääriä, sieltä tunnistetaan trendejä, voidaan piirtää graafeja. Raporttien esitysten laatiminen esimerkiksi tosiaan erilaisista markkinatutkimuksista tuon ChatGPT:n ADAn avulla, hirveän mainio juttu. Ennusteita ei se ChatGPT osaa mitään tarkkoja ennusteita antaa, mutta se voi auttaa ymmärtämään sinua, jolla on sitä substanssitietoa, johon sä peilaat niitä vastauksia, niin siitä voi löytyä jotain kulmia, jotka auttaa taas sitä ajattelussa eteenpäin. Ristilinkkaus vielä ideointiin, että uusia näkökulmia sinne tekemiseen. 4. kone, tämä on se kaikista helpoin tapa testailla tekoälyä, jos ei ole ehtinyt sitä vielä juuri tehdä. Eli yhteenvetokone. Tässä on ensin arkiset helpot esimerkit, eli vaikka sähköpostit, raportit ja artikkelit. Niiden niin kuin yhteenveto kannattaa usein pyytää just listaksi tai luetteloksi, silloin se on niin kuin hirvittävän helppo. Mä saan välillä tuolta Microsoft-kumppaniposteilla tulee semmoisia 20 000 merkkiä pitkiä sähköposteja. Ne on sitten todella pitkiä jostain kampanjasta ja mitä kumppaneille suunnatetaan. Ja välillä mä oon, että mulla menee tähän 10 minuuttia, 15 minuuttia, mä luen tämän ja sitten vielä mietin, mitä mun täytyy tehdä. Niin mä copy-pastaan, niin se ei ole mitään salaista, mä copy-pastaan ne ChatGPT:lle ja kysyn, että poimi heitä sitä tehtävät ja listaan ne ja kerro mulle vaikka, onko siellä joku määräpäivä, joka mun täytyy huomioida. Toimii hirveän hyvin. Et jos saatte jättimäisiä, ei-luottamuksellisia sähköpostia, niin toimii hyvin. Ja tämähän on sitten tulossa, että jos joku teistä on isommassa organisaatiossa, jossa
on jo Microsoft Copilot tai sitten se on tulossa, niin sittenhän tietysti tapahtuu siellä sähköpostiohjelman sisällä sitten myöhemmin, mutta tässä kohtaa voi sitten vielä käyttää näitä muita työkaluja. Hyvä. Raporttien yhteenvedot, artikkelien yhteenvedot, nämä on ne helpot. Sitten mulla on vähän semmoisia epätavanomaisempia esimerkkejä. Näistä on ehkä tuolta toi sopimustekstin yhteenveto maalikolle. Hyvä esimerkki. Voitte vaikka mennä kokeilemaan ChatGPT:n käyttöehdoilla. Itse tein sen, että hei, tuossa on ChatGPT:n käyttöehdot, tiivistä suomeksi hyvin lyhyesti numeroituna listana. Niin sieltä löytyy niin kuin nopeasti ne asiat. Ja tämä käy just tällaiseen ei-luottamukselliseen lakitekstinkin niin kuin ihmettelyyn. Ja sitten tosiaan puhuin aikaisemmin siellä myynnin käyttötapauksista ja tarjouspyynnöistä. Niin tässä on ihan yksi oikea esimerkki, joka oli Huoltovarmuuskeskuksen tarjouspyyntö voimassa oleva, jossa haettiin taloushallinto-ohjelmiston tietoturvakoulutusta. Ja sitten tosiaan tuossa näkyy tuo alempi ruutu. Se on tuolta ChatGPT:n puolelta ja siinä on tosiaan liitetty sinne PDF-dokumentteja. Ja mä ensin pyydän, että hei, tutustu näihin asiakirjoihin, ne ovat tarjouspyynnön osia. Kirjoita minulle sen jälkeen tiivistelmä, mitä tämä hankinta käsittää. Tämä nyt on ihan vaan alku. Siellähän on valtavasti liitteitä. Tuossa vaan otin nyt ne ensimmäiset hankinnan kuvaukset. Niin näissä voi löytyä tosiaan sitä ajansäästöä. Ajansäästö voi olla tosiaan aika isokin näissä. Eli ihan minkä vaan tekstin ei tietenkään luottamuksellinen voi töötätä tuonne koneeseen ja tiivistää ja itse asiassa myös laventaa. Joskus haluat ehkä, että sitä käsitellään jollain muulla tavalla. Ihan miten vain. Mutta tämä on semmoinen hyvä, mistä aloittaa. Eli ne arkiset esimerkit, sähköpostit ja raportit ja artikkelit. Ja sitten voi miettiä, että onko joku näistä se, mitä tarvitsette. Toimii varsin hyvin. Sitten viimeinen teksteihin liittyvä kone on sparrauskone ja tämä onkin sitten vähän erilainen. Eli kun nyt teknologian kehityksen ja myötä meidän tietotyö muuttuu ja se on todella nopeaa ja jokaisen meistä pitää oppia uutta kaiken aikaa, niin tämä tekoäly tuo tähän ihan siis oman osaamisen kehittämiseen tosi hyvän työkalun, koska miettikää, täällä on ne kaikki kirjat ja kaikki tutkimukset, kaikki bisneskirjat tai muiden aihealueiden kirjat, niin sitä tietoa löytyy sieltä ihan valtavasti. Ja tuossa on toinen mallikehote, minkä mä oon laittanut, että hei, olet kokenut tämän aihealueen asiantuntija, haluan oppia lisää. Mä oon käyttänyt Pareto-periaatetta aika paljon joskus vaan, kun on iso alue, niin mä oon pyytänyt, että hei, kerro mulle 20 tärkeintä % tästä asiasta, mitä mä en tuus ymmärtää, ja sitten ehkä lyhyesti ne loput 80. Ja mä otin tuohon nyt vähän esimerkkiä sparraamisesta, mutta tämä voi olla tosiaan ihan mitä vaan. Mutta mä laitoin nyt tähän, että tietotyölle tekijänä niin voit pyytää sparrausta vaikka ajanhallinnan kontekstista ja vastuullisuusteemasta, se on tosi suosittu. Ja projektihallinnasta, vuorovaikutusta, ihan mistä vaan. Ja mulla on esimerkkinä tuossa tuo vastuullisuusaihe. Ja kysyin, että hei, kerroin ensin sen roolin sille tekoälylle, että hei, sä oot kokenut vastuullisuusasiantuntija ja kouluttaja. Haluan oppia tästä lisää. Työskentelen PK-yrityksen johdossa Suomessa remontoimisen toimialalla. Anna minulle suosituksia, miten kasvatan osaamistani. Ja sieltä tuli ihan järkeviä aihepiirejä, vastuullisuusraportointia ja yhteistyötä, seminaareja, erilaisia asioita. Niin tätä voi käyttää just siinä omassa kontekstissa, että se on varsin hyvä. Miettikää, mikä se alue. Se voi olla myös ihan teidän vapaa-ajaltakin joku, eikä niin kuin työ, mutta ei mennä siihen tänään. Hyvä. Fokuksessa oli tänään tekstisisällöt, eikä tämä visuaalinen puoli. Se on sitten ihan toinen webinaari ja siihen on paremmat vetäjät, jotka ovat erikoistuneet näihin kuvien kanssa toimimiseen.
Mainitsinkin jo, että kaikki kuvat tässä esityksessä oli itse tekeminen ja tuolla Midjourney-palvella myös nämä kaikki tässä hyvin erilaiset. Eli tuossa on nimitasolla me käytiin jo niitä läpi. Kannattaa, voi kokeilla Bingin Image Creator ilmaista. Se on varmaan se helpoin tapa. Midjourney on hieman kimurantti ottaa käyttöön, kun sitä käytetään vielä toistaiseksi semmoisen Discord-palvelun kautta, ja sitten se maksaa sen 10 kuussa. Mutta jos tekee paljon kuvia, niin kun sen oppii, se on aika hyvä. Mutta tämä on ihan makuasia, että mikä just sit itselle sopii. Ja toki sitten, jos teillä on organisaatiossa käytössä jo niin kuin esimerkiksi Canva-tuote, niin siellähän on nyt tullut tekoälyä tosi paljon myös sisälle. Eli ihan niin kuin toimisto-ohjelmistoihin, niin myös muihin ohjelmistoihin tulee tekoälyä mukaan sisälle. Ja ne, mitkä teillä on jo käytössä, niin on tietysti hirveän luontevaa sitten niitä hyödyntää. Hyvä. Sitten mä ajattelin, että kun nyt on tuo ensimmäinen jäsennys, eli nämä viisi konetta, ja ennen sitä toista, niin mä ajattelin, että käydään läpi vähän noista kehotteista ja ja esimerkkien kautta ihan sen takia, että se on sitten helpompi sulattaa se mun jäsennys 2, kun on vähän käytetty näin läpi, kun siellä on vähän monimutkaisempia esimerkkejä. Eli kehotteiden 3 tasoa, millainen on hyvä kehote ja lisää esimerkkejä. Tässä on 3 tasoa esiteltynä. Tuossa perustaso, yrittäjän arkitaso ja supertaso. Tuossa yrittäjän arkitaso voisi lukea vaikka markkinoijan arkitaso tai viestinnän arkitaso tai johtajan arkitaso, mikä se nyt onkaan. Mutta kuitenkin tämä on hyvä muistaa, että nämä yksinkertaiset tehtävät, joita tuossa oli esimerkkeinä monta, nämä sähköpostit ja muut, ne ei vaadi kovin monimutkaista kehotetta. Ihan simppeleillä 5-15 sanan kehotteella ihan silkkaa suomen kieltä kirjoitatte, niin tässä ei tarvita. Se on se pika-apu näihin yksinkertaisiin juttuihin, kokousaikatauluihin, sähköposteihin, semmoiseen, missä ei tarvita tosiaan mitään superkummallista, superluovaa. Eli ne on helpot ja niitä olette varmaan tehnytkin jo paljon. Mutta sitten tuo arkitaso, niin siinä joutuu vähän pinnistelemään, että saa paremman kuin geneerisen lopputuotoksen. Ja PK-yrityksessä tähän on monta paikkaa. Että siellä on ne myyjä- ja markkinoinnin arkeen kuuluvat asiat ja johtajan, hallituksen jäsenen, ihan kuinka vaan. Niin siellä tehdään jo sitten monimutkaisempia tekstejä tai vaativia tekstejä siinä mielessä, että se laatu pitää olla hyvä. Että ei riitä. Nyt ei vaan tehdä sitä pientä sähköpostia tai kokousagendaa, joka on niin kuin tosi helppo. Että tällä tulee tehoa siihen suunnitteluun ja siinä kerrotaan sitä aihetta ja kontekstia ja näitä paremmin. Tästä mun tulee hyvin yksinkohtaiset esimerkit ihan kohta. Supertaso on sitten sellainen, mihin ei tänään mennä. Se vaatii suuren määrän kokeiluja ja siinä ratkotaan tosi monimutkaisia kokonaisuuksia. Ja kehotteet voi olla niin kuin A4 pituisia, eli supertason kehotteella voi tehdä tosi hurjia juttuja. Itselläni on monia kokeiluja tässä menossa ja katsotaan, mitä niistä syntyy, mutta siellä se on sitten myös toisen koulutuksen aihe. Mutta katsotaan näitä arkitason esimerkkejä, niin kuin mä sanoin, tosi simppeleitä. Tuossa on ensimmäisenä agendan laatiminen. Tuossa on kerrottu lyhyesti, mikä on kokouksen aihe tai aiheet. 4 pointilla kerrottu, että kokouksen aika on 2 tuntia, laadi agenda. Tämä toimii varsin hyvin. Varsin hyvin ja uskon, että tästä voi olla monelle iloa. Ja tähän ei tarvitse tuon kummempaa kehotetta kuin kertoa ranskalaisilla viivoilla, mitä käsitellään ja miten sitä voisi. Sitten jos on pitempi vaikka koulutus, niin hei, tuommoiset aiheet, 2 15 minuutin taukoa, niin se ehdottaa siihen ja sitäkin voi sitten siinä työstää niin kauan, että on tyytyväinen. Sähköpostin vastaus. Tämä on yksi mun ajansäästön lempijuttu, niin tuossa on mun ihan oikea, olen saanut tamperilaiselta yritysvideoesittelyä tekevältä firmalta kiivan viestin, hirveän paljon noita liekkikuvia siinä, ja mä vaan pyysin, auta minua laatimaan tähän alvaan viestiin lyhyt ja ystävällinen vastaus,
Viestini on, että juuri nyt ei ole tarvetta videotuotantoihin. Asia voi palata toukokuussa 24. Ja sitten se kirjoitti mulle kivan pienen viestin. Saatoin jotain sanoja siinä vaihtaa, mutta se kävi niin kuin parissa minuutissa, että siihen olisi itse käyttänyt 10 minuuttia tai jotain. Hyvä. Ja kolmas, vähän erilainen esimerkki. Jos on laatimassa esitystä tietystä teemasta ja tarvii siihen apua, niin tämä menee jo vähän sinne ideoinninkin puolelle, niin voi pyytää tässä mun esimerkissä, että hei, hae tuolta tutkimusyhtiö Gartnerin sivuilta neuvoja tästä tietystä teemasta. Ja sieltä tulee hirveän hyvää sisältöä heti, mistä voi lähteä sitten eteenpäin sitä omaa esitystä vaikka lataamaan. Tämä nyt oli englanninkielinen esimerkki, mutta sama tietysti toimii suomeksi. Mutta sitten tämä perusresepti. Verkosta löytyy tosi paljon ohjeita ja suurin osa niistä on hyviä. Ei ole mitään yhtä ainoa ja oikeaa tapaa, mutta tämä on yksi tapa. Tämä on tapa, jota mä käytän ja teillä muodostuu ajan myötä sitten se oma tapa. Eli mä lähden silloin, kun mä käytän sitä nimenomaan sitä arkitasoa. Noissa perustasoissa antakaa ihan vaan mennä, mitä mieleen tulee. Kyllä se sieltä se vastaus tulee ulos. Mutta tässä perustasossa niin usein auttaa laadullisesti, että sä kerrot sen roolin, kontekstin ja kuka on lukija. Kuka on yleisö tälle jutulle, mitä mä nyt olen tekemässä. Ja kun tehtävää kuvataan, niin voi antaa esimerkkejä, jotka auttaa tekoälyä hahmottamaan sitä, minkälaista vastausta sä toivot. Kaikki jutut tässä auttaa, mitä tarkemmin jaksaa selittää. Mitä on tekemässä? Se tavoitekin kannattaa kertoa ja voi tekoälyä pyytää ehdottamaan lisäyksiä ja tarkennuksia, jos tarvetta. Se tosiaan kyllä sit ehdottaa, että se toimii myös hyvin tässä kehotteen osana. Ja kun kehotetta kirjoittaa, niin se on itsellekin selkeämpi, kun kirjoittaa sen selkeästi ja hyödyntää esimerkiksi listoja, niin kuin mulla äsken tuossa oli, että mulla oli 4 kokousaihetta siinä ranskalaisilla viivoilla, niin se on helppolukuinen jäsennelty kehote, se parantaa laatua. Ja sitten se millainen se lopputulos, niin siitäkin voi esittää sitten toiveet siinä lopussa. Se voi tehdä myös jälkikäteen, jos ensin tekee raakatekstiä ja sitten vielä haluaa ohjata, että hei. Mutta kyllä se äänensävy vähän, että onko tämä formaali vai rento. Ja rakenteesta toiveita, onko taulukko, tekstiä, lista. Ja minkä pituinen, jos kirjoittaa vaikka artikkelia tai blogipostausta, niin pituudenkin voi antaa sinne. Ja jos on jotain erityistä ammattisanastoa tai muuta kielen tyylillistä tai yleensäkin millä kielellä, suomi, ruotsi, englanti, tai tähän toimii ihan siis kaikilla mahdollisilla kielellä ehkä mitä voitte keksiä. Voi olla, että joitain harvinaisempia. En ole kokeillut esimerkiksi saamen kieltä, mutta näin. Niin tällaiset asiat nyt on tuossa, mitä kannattaa muistaa. Ja mulla on sitten 2 esimerkkiä. Nyt voi olla aika pientä tässä ruudulla, mutta mä oon tuohon sivuun laittanut noilla punaisilla laatikoilla, että hei, niin malli just, että tuossa alussa on tuo rooli. Olet digitaalisen viestinnän asiantuntija, sulla on 15 vuoden kokemus näistä ja näistä sisällöistä. Kirjoitat PK-yrityksen henkilöstölle, siinä määritellään sitä yleisöä. Sitten tulee tehtävä. Hei, mä oon tekemässä kirjoitusta, miten PK-yritys voi hyödyntää tekoälyä arjen työssä. Sisällytä nämä asiat. Käytä empaattista kieltä, joka nostaa motivaatiota organisaatiossa ja vähentää pelkoja. Ja yksi, minkä mä laitan tosi usein, on, että vältä käännöskukkasia, eli niitä amerikkalaisuuksia siellä suomenkielisessä tekstissä. Mä pyydän usein kirjoita idiomaattista suomen kieltä. Se on myös hyvin toimii, että saa paremman lopputuloksen. Niin tässä on niin kuin yksi malli. Ja tässä. Ja sitten tuossa vieressä on tulosta, mitä sieltä ensimmäinen versio tuli. On toinen esimerkki. Ja tässä ollaan laatimassa kysymyspatteristoa asiakaskyselyyn. Ja siinä taas kerrotaan rooli, hei sä osaat tehdä näitä tutkimuksia. Auta minä laatimaan kysymyspatteristo. Sitten kerrotaan vähän kenelle tämä on menossa. Ja sitten tuossa ei ole nyt esimerkkejä, mutta siihen taas voisi kirjoittaa tarkemmin, että mitä esimerkkejä haluaa. Vaikka esimerkiksi niitä aiempia kyselyjä, jos niitä niin voisi sisällyttää. Ja toiveet sävystä ja lopputuloksesta. Että on aika hyvä näissä. Ja sitten vielä mainitsin tuon vastausvaihtoehdosta tuon Likkertin asteikon, joka on se 1-6 vai 5,
toimii hyvin. Että tässä voi olla hyvin monenlaisia esimerkkejä. Ja sitten nyt ollaan aika hyvin aikataulussa. Mä katsoin just mun tavoite oli tulla tässä kello 11, 11.06, että kyllä me hyvin vielä tässä ehditään. Viimeinen osio. Ja tämä on nyt sitten toinen jäsennys, jonka mä lupasin. Ensimmäinen jäsennys oli se 5+1 konetta, ja tämä on nyt sitten tätä hyödyntämistä. Mulla on tämmöinen yleensä ihan nyt muistutus tässä, että kun mietitte siellä teidän organisaatiossa, mistä aloitetaan, ja moni teistä on kokeillut tätä, ja te opitte lisää joka päivä. Ja seuraavaksi kannattaisi aika nopeasti edetä siihen, että jaatte kokemuksia siellä omassa organisaatiossa ja teidän ammatillisissa verkostoissa, ja yhdessä mietitte, mikä toimii, mikä en. Ja on aika monessa paikassa neuvonut nyt, että tehkää semmoinen yhteinen loitsukirja. Tämä tulee englannin tuolta yksi amerikkalainen professori, joka on tekoälyprofessori, joka kirjoittaa hienosti näistä asioista. Käyttää sanaa spellbook, eli loitsukirja. Se, mihin kerätään hyväksi todettuja, että hei, kun me tehdään näitä kyselyjä tai tehdään näitä raportteja tai näitä sisältöjä, niin nämä on ollut hyviä prompteja, eli näitä kehotteita. Niin kerätkää niitä jonnekin, vaikka siis osastoittain, markkinoinnilla omansa, myynnillä omansa, eri ammattilaisilla tuotekehityspuolella omansa. Kannattaa, niin kuin, että muuten jokainen tekee ne samat kokeilut ja jokainen tekee ne samat virheet ja niin kuin kannattaa alkaa niin kuin aika pian jakaa näitä. Jos muistatte sen kypsyysmallin sieltä alusta, niin jakakaa ja miettikää ohjeistusta yhdessä ja jakakaa sitä, mitä olette jo oivaltaneet. Mutta tämä mun toinen jäsennys, niin tästä tullaan nytten ihan jänniin asioihin. Eli kun matkalla on kitkaa, tämä ei ole niin kuin helppo muutos. Aina muutoskohdissa on. Niin nyt pitäisi saada aika nopeasti se yhteinen tilannekuva siellä teidän organisaatiossa, jonka mukaan sitä toimintaa suunnitellaan. Ja koska noissa PK-yrityskyselyissäkin nousi se myynnin ja markkinoinnin ja asiakaspalvelun kulma aika tärkeänä, niin se on näissä mun esimerkkeissä tässä toisessa jäsennyksessäkin aika vahvana. Eli nyt lähdetään sitten katsomaan, että miten luova tekoäly auttaa siinä, kun testataan niitä myynnin ja markkinoinnin kärkiviestejä tai parannetaan sitä omaa löydettävyyttä. Ja mulla on tästä nyt sitten muutama työkalu teille. Ja tämä on yksi kuva, mikä on seurannut mua matkalla kauan. Tämä on tämä Riitan sipulimalli. Ja jokaisella organisaatiolla on tietysti oma tilanteensa ja siihen sopivat lääkkeet tekoälyllä tai ilman. Ja tässä mallissa niin mä ehdotan, että nyt samalla kun tässä mietitte, että miten se tekoäly tulee siihen teidän arkeen ja auttaa teidän organisaation tavoitteissa, niin aina on tärkeää ensin varmistaa se oikea tilannekuva, oikea käsitys ja tieto niistä omista kohdeasiakkaista, nykyasiakkaista ja mitä tavoitellaan siellä tulevaisuudessa. Tunnetaan kilpailijat ja missä se oma paikka on siellä kilpailukartalla. Ja miten me erottaudutaan? Se ainainen ongelma. Me ollaan hirveän hyviä tuotemarkkinoimaan Suomessa, tuotetietoa ja ominaisuuksia osaamme kyllä, mutta sitten se asiakkaan hyödyistä käsin lähteminen, niin se on monella, se kaipaisi vähän tuunausta ja kehittämistä ja siihen nyt voi tosi hyvin ottaa tämän tekoälyn avuksi. Eli jokaisen näihin asiaan kannattaa käyttää luovaa tekoälyä. Voisin vielä sanoa sen, että jos hyppää tärkeiden perusasioiden yli, niin raha ja aikaa hukkaantuu. Että jos sä lähdet pyörittämään tekoälyssä avusteisia myyntikampanjoita tai somekampanjoita ennen kuin sulla on tarkistettuna ne viestit, niin testiksihän se menee. Toki sitä oppii ja ne vaiheet on ehkä jossain määrin läpikäytävä tai moni on ehkä käynyt niitä läpi. Niin tähän kaikkeen mulla on nyt sitten vielä 2 työkalua, mitkä kannattaa tekoälyn kanssa, tai siis ehdotan, että nämä voisivat toimia teille jossain määrin. Niin katsotaan. 2 työkalua. Ensimmäinen on tämmöinen asiakaslupaus Canvas. Tämä on itävaltalais-amerikkalaisen Alex Osterwalderin alun perin tekemä. Monista teistä saattaa tuntea hänen aikaisemman mallinsa tämmöisen business model Canvasin. Se on hyvin paljon tuttu ja käytetty, mutta minusta tämä on parempi, kun tässä mennään sitten itse asiaan, eli pohditaan, miten
PK-yritys muokkaa oman yrityksen tuotteita, palveluja ja arvolupausta niin, että se oikeasti istuu sit siihen tavoiteltun asiakkaan profiiliin. Eli tässä mallissa on kaksi puolta. Tuossa oikealla punaiset laput, se on se asiakasprofiili. Siihen laitetaan vaikka se talouspäällikkö tai se joku tietty rooli siinä toimialassa, siinä yrityskentässä tai muissa organisaatioissa tai julkishallinnossa, miten vaan, jota meidän yritys tavoittelee. Ja sitten vasemmalla puolella on sitten se yrityksen arvolupaus, eli se tuote ja palvelu ja mietitty, mistä sen ominaisuuksista, mitkä ne asiakasarvon asiat siinä sitten oikeasti on. Eli se näyttää tuolta. Ja kun tätä lähdetään tekoälyn avulla täyttämään, niin tässä koko aika korostan sitä, että kun mietitään, että mikä ongelma, minkä asiakkaan ongelman se teidän tuotetapailu ratkaisee, niin tässä sä yhdistät sen oman tietämyksen, kokemuksen ja sen päälle nämä tekoälyn luovat ehdotukset ja ehkäpä se kyselytieto, jos on tehty siitä asiakassegmentistä tietoa, kerätty markkinatietoa, kilpailuja ja vertailua, niin nyt tämä niin kuin lähtee tiivistämään niitä kaikkia sit siihen ihan hyödylliseen lopputulemaan. Eli se voisi vielä sanoa, että jos sulla on ratkaisupalvelu, jolle sä etsit ostajaa, niin se ei aina ehkä onnistu, mutta jos sä tunnet asiakkaan ongelman ja sulla on siihen kehitetty ratkaisu, niin se on kyllä huomattavasti helpompaa. Mutta tuossa on ihan selkeä tuommoinen sekvenssi, eli ensin sä valitset sen asiakassegmentin ja sen roolin, vaikka se talouspäällikkö, ja pyydät tekoälyä listaamaan tämän roolin keskeiset tehtävät. Tässä se on hirveän hyvä. Mulla on ihan viime viikolta tuore tapaus tuossa, missä olen tämän tehnyt asiakkaan kanssa. Ja tosiaan mietitään vielä siinä kyseisen roolin, ne haasteet siinä tehtävässä ja sitten mitä tämä kyseinen henkilö tavoittelee. Te kyllä parhaat myyjät tuntee tämän tosi hyvin. Myyjiltä ei aina vaan valu se tieto sit sinne vaikka markkinoinnin puolelle. Ja tässä voisi olla nyt hyvää yhteistyötä miettiä näitä yhdessä vaikka myynnin kanssa, jos teillä on sellainen tilanne. Sitten tosiaan asiakaspuoli on käsitelty ensin, sitten tosiaan kerrot jo siitä omasta tuotteesta ja palvelustasi sitten näitä aletaan tässä niin kuin mäppäämään selkeästi asiakkaan tavoiteltavan kohdehenkilön tehtävät ja teidän palvelu, niiden pitää mätsätä ja hyödyt ja asiakasarvon synnyttäjät pitää mätsätä ja sitten ne tuskat, mitkä sillä asiakkaalla on ja teidän tuskan levittäjät, ne pitää mätsätä. Eli mulla on tässä esimerkki kehote siitä. Tämä on nyt esimerkki yrityksestä, jos mä olen mukana. Mä pyydän, että tutki Contract verkkosivusto täytä jokainen näistä ruudulla. Ja sieltä se tuli. Tuotos 1, 2 pistettä, 2 esimerkkiä jokaisesta. Pyysin lisää, että hei, anna 5 kohtaa lisää, ja sieltä tuli. Ja sitten näitä voi lähteä työstämään. Tässä se on todella hyvä. Toinen työkalu nopeasti on positiointi tai viestipyramidi. Ja tämä auttaa, ja tässä tekoälyä taas hyödynnetään, tämä auttaa erottautumistekijöiden löytymisessä. Alhaalla on aina ne hygienitekijät, laatu, luotettavuus, kaikki nämä. Kyllä, niillä ei erotu, ne on vaan oltava. Mutta tekoälyn ideointikyky tässä keskimmäisessä kentässä, erottautumistekijät, se on jo niin kuin konkreettisia asiakashyötyjä, järkiperustaisia, kilpailijoista erottavia, toimii varsin hyvin. Ja tässä kohtaa voi tehdä oman tekstin, mennä sinne omalle verkkosivulle, poimia sieltä ne lupaukset, katsoa, että mihin kohtaan ne näistä niin kuin menevät. Tuo kolmion kärkihän on sitten se asiakaslupaus, jotain, minkä te omistatte, se teidän sitten brändi. Hyvä. Ja tuossa on sitten vielä muistutuksena, että lähdetään liikkeelle, katsotaan kilpailijat, verrataan omaa yritystä, kirjataan niitä tekijöitä ja siitä lähdetään miettimään niitä ydinviestejä, joissa on sitten järjen lisäksi myös tunnetta. Ja näitä käytetään sitten verkkosivuilla myynnissä, markkinoinnissa. Ja tässä tekoäly on varsin hyvä apu. Tuossa on yksi esimerkki täytettynä tästä.
Ja tämä on nyt normaalisti, kun mä tämän harjoituksen teen, niin tässä on niin kuin joka kohdassa 10-15 asiaa. Ne on sitten vain liikesalaisuuksia. Tässä on hyvin tämmöinen yksinkertainen malli, että alhaalla on vähän noita hygieniatekijöitä, millä halutaan erottautua ja mikä se lupaus sitten on. Hyvä. Aletaan olla ihan loppusuoralla. Edelliset pohdinnat voisi summata, että kun tekoäly auttaa kilpailun löytämisessä tai kasvussa tai kannattavuuden parantamisessa, mitä kukin PK-yritys nyt tavoittelee. Ja vain sana on tuo kilpailuetu. Eli se strateginen kilpailuetu syntyy, kun yritys pystyy luomaan arvoa asiakkaalle, se asiakaslupauskanvas, ja erottautumaan markkinassa asiakkaille merkityksellisissä asioissa, eli sitten taas tuo pyramidi siinä apuna. Eli muista tosiaan näihin satsata ja hyödynnä näissä sitä tekoälyä. Arjessa on kehittämiseen aina liian vähän aikaa, mutta oikein käytettynä tekoäly järjestää sitä nyt ainakin hiukan lisää. Että itse pyrin siihen, että teen asioita, jotka oikeasti vapauttaa aikaa. Sitten siinä on aika väsynyttä sanoa, vapauttaa aikaa siihen strategiseen tai johonkin muuhun, mutta kyllä tässä kohtaa se on oikeasti mahdollista. Nyt kun meillä aika alkaa jo ihan mennä aika loppuun, niin tässä minulla on 3 esimerkkiä ja sitten on viimeinen dia, niin otan vielä tässä nopeasti, koska tämä on hirveän hyvä nyt noiden harjoitusten tuon toisen jäsennyksen jälkeen, niin kannattaa vertailla nyt, tässä on niin esimerkki siitä vertailu niihin kilpailijoiden verkkosivuihin. Tämä toimii hirveän hyvin ihan tällaisella perusmallilla. Analysoin nämä, anna linkit, vertaa tähän omaamme. Tämä on hyvää pohjatyötä siihen asiakaslupauskannavaksen täyttöön. Ei ole mennyt näihin someasioihin paljon, mutta siitäkin on muutama esimerkki. Eli sometekstejä voi laatia toki tämän avulla. Tämä ei ole mikään mun painopistealueeni, mutta tuossa on esimerkki. Haluan otsikkoja, mainostekstejä, laadi minulle niitä. Ehdota, minkä tyyppisiä kuvia voisin laittaa. Ehdota aktivointia, eli toi call to action, toimintakehotetta. Ja voisin tuossa kampanjan rakenteestakin laittaa jotain, että kerro minulle julkaisuaikataulusta ja näin poispäin. Tätä käytetään hyvin. Tässä on siitä tuotos, tuosta edellisestä kehotteesta on tullut tämän näköinen tuotos. Siinä on ehdotuksia otsikoksi, kuvitukseksi, toimintakehotteeksi ja kampanjan rakenteeksi ja julkaisuaikatauluksi. Näitä tulee täältä, jos näitä joku tarvitsee. Hyvä. Hyödyntäkää siis tekoälyä kaikkeen verkkonäkyvyyteen. Ja tässä on mun toiseksi viimeinen vinkkini tähän on, että jos teillä on uusi sivusto, niin ottakaa neuvoja siihen rakenteeseen hakukoneoptimointikulmassa. Jos teillä on vanha sivusto, auditoikaa sen läpi ne sisällöt ja pyytäkää, että hei, voinko tämän hakukoneoptimointia jollain tavalla parantaa. Nämä on näissä kauhean hyvä. Tuossa on vieressä oikealla kuva, minkä näköistä analyysiä sieltä tulee ihan simpelillä pyynnöllä, että hei, kerropa mitä tästä sivusta olet mieltä. Tämä on mun viimeinen vakiovinkki, ja tätä konstia on moni kehunut. Kaiken ton jälkeen, mitä tuossa on käyty läpi, niin sen olemassa olevan verkkosivun, sen perusauditoinnin ja hakukoneauditoinnin lisäksi, tämä on aika hyvä tapa testata oma sivu, se vanhakin, että antaako tällainen kysely selväjärkisen tuloksen. Eli te PK-yrityksen edustajat, jotka olette vastuussa siellä siitä oman yrityksen verkkosivusta, niin pyydättekö olla käymään teidän verkkosivun läpi ja rakentaa sen pohjalta luettelo usein kysytyistä kysymyksistä, joita potentiaaliset asiakkaat ja verkkosivuilla vieraat voisivat kysyä, ja sitten annatte sen osoitteen. Niin jos sieltä tulee ihan jotain sekopäistä, niin sitten siinä teidän sivun rakenteessa ja sisällössä siinä on sitten varmaan korjattavaa, että tämä antaa hirveän hyvän kuvan siitä, että mihin kaikkeen asiakkaiden kysymykseen sieltä löytyy vastauksia. Ja siihen vähän tekee omia ehdotuksia päälle. Niin tämä on semmoinen hauska konsti, mitä kannattaa kokeilla ihan vaikka heti tänään. Mut kiitos, kun olette jaksanut. Nyt ollaan juurikin loppusuoralla.
mä muistuttaisin vielä tästä kolmijaosta ja erityisesti vielä palaan tuohon ihmiset kohtaan, koska tässä on niin kuin olette kuulleet tämän tunnin ja 20 minuutin aikana ihan valtavasti näkökulmia, asioita, käyttötapauksia, niin kyllä tämä tekoälyn tulo sinne työpaikalle, tässä tarvitaan hyvää tukea ja hyvää johtamista. Eli pitäkää huoli, että koulutusta on saatavilla ja kenenkään ei tarvitse tuntea itse, että mä oon nyt pudonnut tästä kelkasta. Ihmetelkää kaikki yhdessä niitä hyödyntämisen paikkoja ja oppikaa siellä yhdessä, että miten voimme hyödyntää näitä uudenlaisia työntekemistapoja niin, ettei se aiheuta ahdistusta ja stressiä. Ja että avainasemassa on kaikenlainen tuki ja koulutus. Kiitos, kun olitte tänään paikalla. Mä toivon suuresti, että saitte ajateltavaa ja ideoita kokeiluihin. Ja mä palaan vielä tähän, alussa mä kerroin, että tavoite on, että saisit tilannekuvan ja voisit tunnistaa tehtäviä, jotka voisi olla semmoisia aloituskohtia, tai missä kohdassa olettekin menossa siellä omassa organisaatiossa, toivon, että saavutimme tämän tavoitteen tänään, ja meillä on pieni hetki aikaa kysymyksille, ja Markuskin haluaa ehkä vielä jonkun sanan tässä sanoa, niin olen pelkkänä korvana. Joo, tänne oli tullut chattiin itse asiassa, oli tullut muutama kysymys, niin mäpä voin tältä lukea. Tämmöinen, että kuinka tekoälyllä voisi analysoida laajempia raportteja esimerkiksi. Ongelmaksi on muodostunut se, että liitteitä ei voi laittaa ja syötettävän tekstin määrä on melko pieni. Joo, mä mainitsin siellä työkaluissa tällaisen työkalun kuin tämä Claude 2. Ja se on myös maksullinen, sillä on tämmöisen hyvin suuren määrän, mutta se on mun mielestä paras näissä tosi suurissa. Sinne voi laittaa kokonaisen kirjan. Et se on semmoinen ehkä, mitä kannattaa. Ja siihen pääsetään poe.com-palvelun kautta. Et se on todella semmoisen suurien kokonaisuuksien käsittelyyn sopiva. Että siitä itse en ole mitään tällaista supersuurta, en ole kirjaa sinne heittänyt, mutta on lähipiirissäni henkilöitä, jotka käyttää sitä maksullista Cloudea poe.comin kautta, niin sinne voi laittaa ihan hurjan määrän tavaraa. Joo, sitten toinen kysymys tuli, että voitko käydä tarkemmin läpi arvolupauskanvaksessa sen kehote-esimerkin? Että No voi, jos, löyääkö sen sieltä helposti vai katsoako sitten tallenteesta myöhemmin? joo, no siis, sitä mulle ei nyt, mä mietin, että pitäisikö, mulla on yksi vanha blogipostaus, olisikohan siinä hyvät. Kun Mm, siinä voi käyttää ihan siis arkikieltä, eli jos ihan nopeasti otan, jos meillä oli vaikka se talouspäällikkö, ja ensin, mulla oli siinä mallissa se alku, mulla oli se, että hei, kerro tämän position, tällä toimialalla toimivan talouspäällikön keskeiset tehtävät. Ja seuraavaksi voi kysyä, ja kannattaa tehdä tämä sama putki. Mä käyn lyhyesti läpi. Sitten seuraavaksi, kerro tämän henkilön keskeiset haasteet. Mitä haasteita hänellä on tässä omassa työssään? Ja sieltä tulee. Ja sä saatat, ja teidän myynti ainakin tietää niitä jo valmiiksi, voisit vielä täydentää. Ja sitten oli, mitä saavutettavia hyötyjä. Että hei, jos minun yritykselläni on nyt ratkaisu näihin haasteisiin, joita tällä henkilöllä on, miten muotoilisit nämä hyödyt? Ja ja se on sitä just stressitöntä, riskien hallintaa, luotettavuutta, että aika semmoisia obvious asioitakin. Ja ihan luonnollisella kielellä. Ja sitten siellä omalla toisella puolella, missä oli se oma tarjoama ja se arvolupaus, niin ihan ensin syötät sinne kaikki omat ne tuotetiedot tai sen palvelun tiedot, että meillä on tällainen palvelu ja voi ihan vaikka panna, jos teillä on verkkosivulla se kuvaus tai on tuotedokumentteja, siihen kaikki vaan ja pyydät siitä tiivistelmän. Ja tämmöinen tiivistelmä teidän tuotteesta, mitä se tekee, saattaa löytyä just jo valmiinakin. Ja sitten teillä on olemassa olevat arvolupaukset, että hyödyt voi olla hyvin tuotelähtöisiä.
Niin nyt yhdistämällä nämä kaksi, se oikeastaan se tuotepuoli on teille varmaan aika helppo. Ja sitten pyydät, että hei, ja samassa ketjussa, nyt on käsitelty tämä asiakkaan profiili, ja tässä on tämä meidän tuote, se on käsitelty. Nyt minun tavoitteenani on laatia arvolupaus, joka sopii juuri tälle henkilölle, tai mitä meidän, ja sitten voit jatkaa vielä, mitä meidän omista nykylupauksista puuttuu, mitä lisäisit siihen. Et ihan niin kuin lähdet käymään dialogia sen kanssa, siinä ei tarvita mitään vippaskonsteja, vaan kun sulla on tuo selkeä malli, missä on 6 ruutua, niin tavallaan otat ruutu kerrallaan. Tuotepuoli teillä on totta kai jo hallussa, sitä voi vähän kehittää. Kerrot niin paljon asiakkaasta kuin tiedät ja hänen haastekentästään, ja siitä lähdet pyytämään sitä uuden synnyttämistä, että miten meidän täytyisi muuttaa meidän nykyisiä viestejämme, jotta ne osuisivat paremmin tämän asiakkaan tarpeisiin. Niin vaikka noin lennossa. Joo, ja vielä kerkiä laittaa kysymyksiä chattiin tai avata mikrofonia. Mutta mulla olisi oma kysymys, olisi semmoinen, että kun tämä nyt on niin nopeasti kehittyvä ala, ja niin kuin sanoit, että itsekin joudut noita esityksiä päivittämään aika usein, niin miten tässä sitten kehityksessä pysyy mukana? Että onko se sitten jatkuvasti seurata, että mitä nyt kannattaa käyttää, vai valitseeko nyt sitten jonkun työkalun ja pysyy siinä, vai onko sulla vinkkejä tähän, että miten tässä nyt pysyisi aallonharjalla sitten yrittäjä tai No, normikäyttäjä? no ensimmäisenä sanon, ei ole pakko olla aallonharjalla. Jos on yrittäjä, niin on aika kiireinen. Mutta jos ensin pystyisi tunnistamaan, että just tähän vaikka tarjoustyöhön, mä otan tähän nyt apua, että mä käytän nyt vaikka tässä sitä tai markkinoin ja sisällön tuottamiseen sinne, niin että ottaa sen yhden alueen. Ja totta kai siis mä oon aika varma, että aika moni tarvitsee vielä lisää koulutusta ja ideoita, mutta mua surettaa, jos ihmiset ahdistuu liikaa, että nyt on niin hirveä. Se ei ollut mun tarkoitus, että tulee niin valtava vyöry asioita, että ihan ahdistuu, mutta itse mä seuraan tietysti koko ajan, mulla on semmoinen katiska, koska ei koko ajan halua roikkua tietyissä palveluissa ja seurata mitä tulee, vaan mulla on hakusanoilla käytän itse asiassa X-palvelua. Se on, jos mä jätän sen Suomi X-palvelun niin kuin tosi pienelle ja mulla on kerättynä kansainvälisiä sivustoja, professoreja, asiantuntijoita, joita mä seuraan ja mulla on viritettynä semmoisella TweetDeck-työkalulla katiska näille tietyille aihepiireille. Ja sitten mä silloin, kun mä huvittaa, niin mä menen ja koen sen katiska ja katson mitä uutta ja opettelen tai katson videon tai luen blogipostauksia. Jokaisella tietotyöläisellä pitäisi olla semmoinen muutenkin, että millä seuraa oman alan asioita. Ja tämä voi olla se yksi asia siellä joukossa, että toi olisikin hyvä koulutuksen aihe, että miten rakennetaan tämmöinen oman osaamisen kehittämisen katiska. Mutta toinen asia, mitä tuohon voisin sanoa, että se, että olisi hyvä, jos siellä organisaatiossa olisi muutama henkilö ja sitten sovitte vaikka vähän työjaosta. Vähän sen mukaan, mikä ihmisiä kiinnostaa. Hei, mä oon kiinnostunut näistä visuaalisista työkaluista. Mä voisin vähän seurata niitä ja minä taas sitten ChatGPT:tä tykkään käyttää tai sen analytiikka-ominaisuuksia. Ja sitten välillä otatte porinan ja vaihdatte kokemuksia. Älkää yksin jyyrätkö toisista tietämättä, vaan alkakaa vaihtaa kokemuksia, ajatuksia ja kerätkää se yhteinen loitsukirja. Hyviä vinkkejä, kiitos. Oliko kenelläkään enää kysymyksiä? Me alkaa aika olla täynnä. Joo, Ei ainakaan enää chattiin ole tullut. joo. No, mutta kello on itse asiassa puoli. Kyllä, no niin. Täsmällisiä. Joo, näinhän se pitää mennä, että pysytään siinä, missä on luvattu. Ja kiitos Riitalle mahtavasta esityksestä ja kiitos kaikille osallistujille. Ja minä toivotan hyvää loppuvuotta kaikille ja toivottavasti tavataan näissä merkeissä toistekin. Ja ei muuta kuin heipat. Kiitos kaikille. Hei hei.